Laita sieluni muun ja koko voimani. Paavali sanoi, että minä en häpeä evankeliumia, sillä se on Jumalan voima. Monet ihmiset etsivät Jumalan voimaa tänä päivänä ja kiertävät ympäri maailmaa kokouksesta toiseen. Saarnaaja, jolla on Jumalan voimaa, kokoaa suuret salit täyteen yleisöä. Tuosta voimasta unelmoi moni evankelista tänäänkin. Samaan aikaan kuitenkin seurakunta on täynnä voimattomuutta ja turhautumista. Mitä on todellinen Jumalan voima? Mistä sen voisi löytää? Voitto ei ole loppujen lopuksi voimassa, vaan heikkoudessa. Paavali sanoi, että sana rististä on hullutus niille, jotka kadotukseen joutuvat, mutta meille, jotka pelastumme, se on Jumalan voima. Ristin sanoma kertoo itse asiassa heikkoudesta. Jumalan poika nujerrettiin rikollisena ristillä. Hän hiipui kiduttavan hitaasti ristillä kansan pilkatessa ympärillä. Siinä näyssä ei ole mitään suurta ja mahtavaa, ei mitään ylevää ja kunniallista. Se on täynnä hirvittävää kurjuutta ja heikkoutta. Se on voiman ja väkevyyden irvikuva, joka saa syntiset ihmiset nauramaan ja sylkemään ja pilkkaamaan Kristusta. Raamattu sanoi, että kirottu on jokainen, joka on puuhun ripustettu. Voima ilmeni ristillä, kun Jumalan poika otti koko maailman synnit harteilleen ja kantoi niiden rangaistuksen ja häpeän ristillä. Siinä ilmenee Jumalan voima suurempana kuin missään muualla. Mikään muu voiman ilmeneminen ei ole minkään arvoista tämän voiman rinnalla, joka me nähdään Golgatan ristillä. Paavali julistaa, että minä en häpeä evankeliumia, sillä se on Jumalan voima itse kullekin uskovalle pelastukseksi. Raamattu sanoo myös, että Jumalan heikkous on väkevämpi kuin ihmiset. Voitto ei ole siis voimassa, vaan heikkoudessa. Kaikki Pyhän Hengen raitis toiminta ja vaikutus kirkastaa maailmalle tätä yhtä totuutta. Jumalan voima ilmestyi meille ristillä. Jumala tuli heikoksi meidän tähtemme. Ihmiset huusivat kerran Jeesukselle pilkaten häntä, jos olet Jumalan poika, auta itseäsi. He eivät ymmärtäneet, että Jeesus ei voinut auttaa itseään siksi, että hän halusi auttaa meitä. Väkevä ja voimallinen kuningasten kuningas ei kyennyt puolustamaan itseään siksi, että hän rakasti niin paljon meitä syntisiä ihmisiä. Tuo Jumalan heikkous oli kuitenkin täynnä salattua Jumalan voimaa, jota moni ihminen ei silloin ymmärtänyt eikä ymmärrä tänäänkään. Pyhä Henki kääntää tänäänkin Jumalan voimaa ja apua etsivien ihmisten katseet ristille. He saavat katsella hämmästellen kaikkivaltiaan Jumalan poikaa, joka riippuu voimattomana, häväistynä ja hyljättynä ristillä. Tämä Raamatun syvä totuus ei miellytä ylpeätä ihmistä. Hän kaipaa toisenlaista voimaa. Siksi Raamattu sanookin, että sana rististä on monille ihmisille tänäänkin pelkkä hullutus. Ristissä on Jumalan voima. Jos haluat kokea Jumalan avun elämässäsi, se virtaa aina sieltä ristiltä. Kerran nuorena uskovaisena
Olin hyvin masentunut ja ahdistunut. Tuntui siltä, että elämästä ei tule mitään. Istuin bussin penkillä ja katselin ikkunasta. Maisemia ympärilläni oli pimeä syysilta ja kirkon torni oli siellä ikkunassa näkyvissä ja tornin yläpuolella korkealla loisti kirkkaana Kristuksen risti. Yhtäkkiä silmäni tarttuivat tuohon ristiin, en voinut irroittaa katsettani siitä ja ihmeellinen rauha täytti sydämeni. Pyhä Henki puhui minulle tuon ristin näyn kautta ja sanoi, että lapseni, ole turvallisella mielellä. Ristissä on sinun toivosi ja tulevaisuutesi. Risti on sinun turvasi. Kaikki on hyvin. Ristissä on kätkettynä suuri siunaus. Kerran istuin Helsingin jäähallissa kuuntelemassa erästä kuuluisaa ulkolaista julistajaa. Hänen kokouksissaan oli paljon tapahtunut ihmeitä. Ja itsekin menin tuonne monien taakkojeni kanssa toivoen, että Jumala siellä ilmestyisi minulle ja antaisi vastauksia, auttaisi niissä ahdingoissa, joiden keskelle olin joutunut. Suurella jännityksellä odotin, mitä minun elämässäni tuossa suuressa kokoustapahtumassa tapahtuisi. Kesken kaiken katseeni kiinnittyi tuon puhujan takana olevaan suureen puiseen ristiin. Ja yhtäkkiä tajusin, kuinka Pyhä Henki puhuu minulle. Herra sanoi minulle, että minä olen antanut sinulle ristin kannettavaksi. Sinulla on taakkoja, joista haluaisit päästä eroon. Olet tullut tänne siksi, että minä ottaisin ne pois. Minä sain kerran ristin kannettavaksi sinun tähtesi. Voisitko sinä kantaa tämän ristin minun tähteni? Minä sain kerran voiton Golgatan ristillä. Sinunkin elämässäsi tämä risti merkitsee voittoa. Kun suostuin kantamaan tuota ristiä, sain kokea suurempaa siunausta elämässäni kuin koskaan aikaisemmin. Sellaista voittoisuutta en ole missään elämäni vaiheessa toiste nähnyt. Raamattu sanoi, että joka tahtoo minun perässäni kulkea, hän ottakoon ristinsä ja seuratkoon minua. Risti kuuluu jokaiselle Jumalan lapselle. Moni haluaisi löytää voiman, joka ottaisi pois kaikki ristit ja muuttaisi elämän todellisuuden. Monin elämän ahdistuksiin Jumalalla onkin ratkaisu olemassa. Joskus hän tekee jopa ihmeitä, yliluonnollisia asioita auttaen meitä. Mutta vaikka Jumala niin väkevästi toimiikin, jokaiselle hänen seuraajalleen kuuluu myöskin risti. Ja vaikka kiertäisimme maailman ympäri, me emme tuosta rististä voi vapautua, jos ei Jumala sitä ota meiltä pois. On kuitenkin tärkeää ymmärtää, että kaikki rististäkin kerran otetaan pois. Ei Jeesuskaan kantanut ristiään ikuisesti. Hän kantoi juuri sen matkan, minkä Jumala oli hänelle antanut kannettavaksi voittaakseen, saavuttaakseen sen täydellisen voiton, joka tapahtui Golgatalla. Kun Jumala antaa meille ristin, hän antaa myös voiman kantaa sen. Tuo risti muuttuu usein lopulta niin kevyeksi, että emme enää huomaakaan sitä, ja kun risti on täyttänyt tehtävänsä, se otetaan pois. Voitto on heikkoudessa, voitto on ristissä. Jumalan poika tuli kerran heikoksi voittaakseen. Jumala on antanut sinullekin oman ristisi voittaaksesi. Meidän ei pidä etsiä voimaa, joka ottaisi pois ristimme. Meidän ei pidä pelätä ristiä. Meidän ei pidä keskittäytyä rististä vapautumiseen, vaan Jeesuksen seuraamiseen. Hän hoitaa meidät ja meidän ristimme, kun seuraamme koko sydämestämme häntä. Rukoillaan vielä yhdessä. Elävä Jeesus, me kiitämme sinua siitä, että sinä kannoit kerran ristisi meidän tähtemme.
Anna meillekin voimaa kantaa oma ristimme uskollisesti loppuun asti. Kiitos Jeesus, että niin kuin sinä saavutit voiton ristillä, risti merkitsee meillekin voittoa, kun me seuraamme sinua uskollisesti loppuun asti. Jeesuksen Kristuksen nimessä me rukoillaan. Ja koko voimani, kiitä pyhäni.